Jos olet RuneScape-ratsastaja, joka haluaa päästä uudelle tasolle, niin kattourheilu on sinun korkealentoisesi tie menestykseen. Tervetuloa RuneScapen villiin maailmaan kattourheilussa, jossa jokainen hyppy ja loikka vie sinut mestaruuteen lähemmäs. Kuvittele, että kiidät Gielinorin katoilla, missä jokainen rata on ovelasti suunniteltu testaamaan ketteryyttäsi ja nopeuttasi. Aloittaen Gnome Strongholdista ja nousten Priftinasin rohkeisiin korkeuksiin, jännitys ei lopu koskaan. Mutta kyse ei ole vain jännityksestä. Radat suorittamalla ansaitset arvokasta ketteryyskokemusta ja harvinaisia armon merkkejä, joita voit vaihtaa tyylikkääseen, energiaa säästävään varusteeseen. Oletko koskaan halunnut liikkua nopeammin ja säästää energiaa? Näin se tehdään, kaverit, joten olitpa väistelemässä esteitä Drainorissa tai tekemässä tarkkoja hyppyjä Ardounessa. Muista, jokainen kompastus on vain askel kohti ketteryyden legendaarista statusta. Valmis juoksemaan katoilla ja tuntemaan itsesi sankariksi aina kun kirjaudut sisään. Pujota virtuaalitennarisi jalkaan ja mennään valloittamaan ne korkeudet.